Huomenta, perjantai. Mikä päivä nyt on? Lauantai. Mä lähden nyt hakemaan Tuomas Aution ja vien sen pelipaikalle, koska käden hommiin kuuluu myös auttaa muita pelaajia, koska eihän mulla täällä parempaa tekemistä. Tälleen aamusi yleensä ole. Mä panoin vähän auton avaimet tosta. Otan ton yhden tänne rötväilemään ja keräilemään itteensä. Ja... Juu, eilen oltiin rillaamassa Tumin luona. Lähdettiin suoraan kisakissin jälkeen sinne vähän höllentää päätä ja viettää mukavaa aikaa pitkästä aikaa hyviä ystävien kanssa. Ja... eilinen kierros tosissaan kolme alle. Saariväylällä tupla. Ei päässyt saareen muutamalla ensimmäisellä heitolla. Sitä siinä mietiskeltiin, että mitä tehtäisiin asialle. Ei ihan vielä täysin saatu vastausta siihen, mutta siinä oli kyllä eilen hankala tuulikin, eikä oltu ainoa. Tai Väinö ei ollut ainoa pelaaja, joka siihen sai vähän lukemaan. Muuten solidia pelaamista. Ainut siis oli just sellaista, että pelattiin pokifriinä ja sitten oltiin vaan kakkosringissä hyvin useasti, ettei päästy rinkiin puttaamaan. Se on sellaista. Mut nyt lähdetään hakemaan Tumi. Kysellään siltä vähän, että mitä sille kuuluu yömmäs. Katoppa, kuka tuli! Oi pojat, morje! Morje. Voit tulla joristella sen mitä haluat. Sitten pitäis... No ootahan nyt kun mä kävin justin syömässä, kaupassa. Hän on Tuomas Autio ja ne ketkä ei tiennyt. Tuomas Tumi Autio, morjesta vaan. Mikäs se on? Se oli Hinttalan katu, eikö se ollut se? Mä tiedän, mene tuonne päin. Mä kyllä löydän tästä, mä pystyn reittiöhyt Hinttalan kadulle, niin se on siinä. Lähetään kolmatta kierrosta lämmittelemään. Kello on vähän ennen 11. Pari heittoa pitäisi ottaa pois, että pääsis kutista läpi. Katsotaan miten käy pojalle. Mitäs sulla on tällä hetkellä se tulos? Mä oon +2 tällä hetkellä. Joo. Jos yksi alle tai kaksi alle pelaa, niin se on varmasti pääsee sunnuntaina vielä työstämään. Ei tarvi tänään lähteä juhlimista. Niin. Helkkari, täällä tulee vettä. Tää on hyvä, että tällaisissa kisoissa niin kun tulee yksi tämmönen sadepäivä. Se nimittäin aika hyvin myös erottelee pelaajat siitä, että osaako pelata sateella versus myös sitten tyynellä aurinkoisella kelillä. Plus Väinö on ihan sikan hyvä pelaa vesisateessa. Se on itsekin sanonut se, että se on niinku oikeasti hyvä pelaa silloin. Päivää sanotaan, kun talloon tullaan. Mitä sä katsot? 19 sentteri. Siellä on samalla näkyy tällä hetkellä kuin tossa. But he does have a very smooth turn. Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Oot sä oikeesti sitä mieltä, että sä oot todellakin. Siis tuo äijä väittää mulle, että se on ihan oikeesti vesipelaaja. Okei, se on kyllä nähty muutaman kerran. Että mä kyllä uskon sen. Mut tuolla sataa tällä hetkellä niinku siis... Ei sitä kyllä hirveesti näe, mut tuolla sataa tällä hetkellä ihan ja niinku oikeesti. Saa nähdä. Tumi just tossa selitteli sitä, että... Sitä ärsyttää sen sateenvarjonkin sen leikki. Niin just tällaisilla sadekeleillä varmaan eniten niinku kädeistä apua. Onko sulla pyyhkeitä paljon? Joo. Kiekko skippailee vähän eri tavalla tänään. Kyllä mä menisin väittää, kun se nurtsi on niin mintissä. Että... Se 15 on ihan törkeen vaikea väylä. Se on nyt tänä vuonna muutettu silleen, että se on niinku 130. No joka tapauksessa se on aikaisemmin ollut niinku par nelonen sen niinku ojan ylittä. Niin nyt se on se kori niinku siirretty siihen sweet spottiin vähän sinne oikealle. Ja se on ympäröity autilla. Siihen ei hirveen monta pöröä ole niinku tullut. Esimerkiksi eilen siinä oli 3 pöydiä. Se on niinku pelannut, menisin väittää, että radan vaikein, yhtenä radan vaikeimpana väylänä. 16 on toki toinen. Eilen saatiin hyvä paari siihen. Oli just Inessa. Hirveä vastatuuli oli siinä. Kolmannelle kierrokselle valmistauduttu tänään pikkasen hillitymmällä asulla kuin eilen. Väinö on just tossa suihkussa silloin aina perinteenä, että se käypi suihkussa ennen kisakiessiä. Se on joka ikinen kerta, se on sillä semmonen niinku joka kisapäivän juttu. Mut joo, tänään on lupaillut vettä jossain määrin ihan oikeesti. Tossa kävin Tumin viimessä aikaisemmin, niin silloin tuli vettä niinku ihan törkeen paljon. Motorillakin piti ajaa paljon hiljempaa, mitä olisi niinku rajoitukset sallinut. Ja Väinö on tunnustanut olevansa vesipelaaja aika hyvin ja mä oon kyllä nähnyt sen ihan oikeesti itekin, että ei se mitään puppua puhu siinä. Mut. Niin, ukko kuivana, käri kuivana, kiekot kuivana. Ainut mikä nyt kun mulle itelle tulee mieleen, että mikä on sitten vähän erilaisempi nyt tohon muihin päiviin verrattuna on se, että kiekot skippailee eri tavalla. Rollerit on hitaampia, jos niitä heittää, mikä ei välttämättä nyt sit huono juttu oo. Esimerkiksi kakkosväylällä mun muistaakseni jokainen avaus on ollut hieman pitkä. Tai ainakin chanssi on ollut siihen, että se olisi ollut liian pitkä, että se osunut johonkin puuhun kautta puskaa. Ei siinä, me lähdetään nyt tästä syömään ennen kiessiä ja sen jälkeen lämpäilee. Vähän huolettaa se, että kun joku yksi sateenvarjo, että jostain pitäisi toinen saada, mutta on siellä aika hyvin, aika hyvin auttavia käsiä sitten sen suhteen. Saadaan pidetty molemmat ukot kuivina täysin. Mut joo, nyt mä isken tässä pikkuhiljaa kenkiin jalkaan ja kaikkea muuta ja sit lähdetään
lähdetään imaseen lounastossa ja sit kohti kolmatta kierrosta. Pieni väsymys iskee, on ollut suhteellisen pitkiä päiviä. Eilen pelattiin jahtikortissa, niin sitten olisiko joskus 8 jälkeen päästy lähteä vasta ja sitten oltiin 10 aikaa vasta. Täällä kun käytin siellä tumin kämpillä grillaamassa, sitäpä se on. Sitä luulisi, että se on väsymysvapaata touhuu tai koko viikonloppu, mutta sitä se ei kyllä todellakaan oo. Tää muutenkin pitää huoli, että on niinku kaikki lounaat ja eväät hommattu ja yksi päivä mä kävin hakemassa rangefinderin pattereita ja kaikkea tällaista ja sit pitää vielä tätä kuvaushommaakin hoitaa. Se on ihan normaali, jos pikkasen väsyttää, mut virtaa vielä löytyy. Tänään hyvä kissi alle moving dayne ja huomenna sitten finaalikierros täräytellään. Voi olla, että huomenna finaalikierrokselle pystyn tän kameran ottaa silleen, että joku kuvailee vähän meitä sit sieltä niinku yleisön joukosta. Mutta sitä pitää vielä katsoa, että mitenkä se hoidetaan. Mutta kuitenkin ideana on tämmönen ollut. Ei siinä. Me lähdetään nyt tonne. Mies onko laittanut banaanisukat, harmat housuun, pinkki paitaa. Törkeä. Täällä tulee tällä hetkellä niin paljon vettä. Meikäläisellä ei ole vielä sateenvarjoa, koska mä saan sen myöhemmin. Mä en uskalla kameraa ottaa tonne mukaan, että se ei mene rikki. Ei mitään, me lähdetään taklaa kolmoskiessi. Taistele tätä vesisadetta vastaan. Ja nyt me lähdemme tästä itselleni sateenvarjon jostain tai joku katon pään päälle. Ei turhan kauan kehtaa itsekään olla tässä sateessa. Palataan kissin jälkeen taas. Hei hei hei.